Tervetuloa taas Löykemäksi kolmen podcastin pariin. Täällä Rasmus ja Taru. Ja tämä on bonusjakso, joka käsittelee siis leukemiaa. Ylipäätään leukemiaa. Ei, vaan leukemia ALL. Leukemia sitä leukemiaa, ALL. Mitä sulla. Joo. Ai sä unohdit. No niin, piipa uudestaan. Ei, no niin. No. Siis joo, kun meitä on pyydetty kertomaan enemmän niin kuin siitä, just siitä versiosta, siitä ALL. Itsestään joo, niin, kyllä. Mikä sulla oli. Ja tota... Lähteenä on käytetty Terveyskylä lastentalo, lasten syövät niin. Ja sieltä löytyy ja sitten myös tuolta, mistäs muualta, kaikki syövästä. Joo, ja niihin on linkit sitten täällä meidän jakson kuvauksessa, jos itse haluaa joo. Tarkastella. No kyllä on nyt ja tähän väliin disclaimer siis, eli täältä on lainattu jotain asioita ja näin, ei muuta, kiitos. Onneksi tämä on bonusjakso. Ei käy. No niin. Anna mennä. Joo. Eli Suomessa leukemiaan sairastuu vuosittain 50 lasta. Ja akuutti lymfoblastileukemia, eli tämä ALL, on yleisin lapsuusiän syöpäsairauksista. Mm. Ja suurin osa lapsista sairastuu 2-4-vuotiaana, mutta sairastua voi jo ensimmäisen elinvuotensa aikana tai aikuisena. Joo. Eli tuo 50 on oikeasti, kun miettii vuodessa, niin aika vähän. Ja sitten kans kun mä mietin kerran tota asiaa, että kun just yleensä leukemia tulee just nuorella, niin 2-4 tai vauva ns, niin kuinka sitten taas harvinaisempaa se on, että se tulee nimenomaan niin kuin 14-vuotiaana esimerkiksi? No on se vähän harvinaisempaa. No on se varmaan aika paljonkin. Yleensä jos puhutaan leukemia potilaista, niin aina viitataan just johonkin, tiedätkö, siis oikeasti pieneen lapseen, aika usein. Mutta se on just se, kun sehän voi tulla ihan täysikäiselläkin vielä, huolella tuorilla. Joo, siis onhan näitä leukemia-versioita vaikka mitä, ja kyllä niitä on aikuisilla. Niin on, joo. Mutta harvoin mun mielestä aikuisilla on just tota versio. No ei, joo. Se on, eikö se sitten ole toi toinen, joo. Tai hei, nyt en sano kyllä mitään, koska en ole ihan varma. Niin, mutta pysytään nyt tässä. Joo, niin jatketaan vaan. Okei. Eli ALL on luuytimen pahanlaatuinen sairaus. Luuytimen täyttää epäkypsien valkosolujen joukko normaalien terveiden verisolujen tuotannon sijaan. Kyllä. Ja siis ALL:ssä näitä sairaita soluja kutsutaan lymfoblasteiksi ja arkisemmin vain plasteiksi. Ja sitten nämä sairaat solut tuppautuu luuytimeen ja ne vie tilan normaalilta valkosolutuotannolta. Leukemiassa ei muodostu yksittäistä kasvainta, vaan syöpäsoluja on veressä ja luuytimessä. Kyllä. Ja lymfosyyttien kaksi alaryhmää on B- ja T-lymfosyytit. Ja ALL voidaan vastaavasti jakaa kahteen alatyyppiin, eli B- ja T-soluiseen. Ja B-soluinen leukemia on yleisempi kuin T-soluinen ja sillä on parempi ennuste. Kyllä. Ja sinulla oli juuri tämä B-soluinen leukemia. Niin. Eli sekään, että saako sitten sen helpoimman, niin ei meinaa mitään, kun kehot on vähän erilaisia. Kyllä. No mä voisin tämän suoran lainauksen tästä, koska tämä on todella vaikeaa tekstiä ja tämä menee varmaan tosi pieleen. Kiitos. Eli ALL syntyy luuytimessä sijaitsevan lymfaattisen linjan kantasolun perimässä tapahtuneen muutoksen eli mutaation seurauksena. Kyseessä ei siis ole perinnöllinen muutos yksilössä, vaan leukemiasolukon ominaisuus. Vielä ei tiedetä yksilötasolla, mitkä tekijät johtavat tällaisen geneettisen muutoksen syntyyn, ja leukemiasolukon perimän muutoksia on kuvattu lukuisia, ja noin 75-80% ALL-potilaista tällainen muutos voidaan löytää diagnoosivaiheessa. Tavallisimmat mutaatiot johtavat leukemiasolukon kromosomimäärän lisääntymiseen, niin sanottu hyperdiploidia. Wow. Noin 20-25% ALL-potilaista tai kahden kromosomin välillä tapahtuvaan perintöaineksen siirtymiseen translokaatio. Lainaus päättyy. Näin. Mä en ymmärtänyt tosta mitään. Niin. Ymmärsikö joku muu? Selvä. Mä vaan luin, mä en ymmärtänyt niin. Tosta mitään. Osaatko sä briefaa, mitä no. Tämä meinas? Niin kuin? Joo. Mennäänkö se teille? All right. Että, joo. Niin, lymfoblasteilla on veren mukana pääsy eri puolille elimistöä. Ja jos leukemiasoluja löytyy keskushermostosta, sitä pidetään hoidon kannalta merkittävänä. Ja tämä voidaan osoittaa siis niiden löytymisellä selkäydin nesteestä. Ja leukemiasolut voi kertyä myös elimistön imukudosalueelle, eli imusolmukkeisiin, keuhkojen välikarsinaan, maksaan ja pernaan tai pojilla kiveskudokseen. Jep. Ja sitten. Ja oireita. Oireet, kyllä. Mennään siihen. Eli ALL:n oireet johtavat pitkälti siitä, että ahtaassa luuydintilassa ei ole tilaa normaalille verisolujen tuotannolle. Punasolujen puute johtaa anemiaan. Anemia siis aiheuttaa väsymystä, kalpeutta ja suorituskyvyn laskua.
Valkosolujen puute johtaa infektioihin, erityisesti neutrofiilien puute, jotka on tärkeitä bakteeritulehduksissa. Sitten taas trombosyyttien eri verihiutaleiden puute vaikuttaa veren hyytymiseen, ja kun tromppareiden tuotanto häiriintyy, niin se aiheuttaa mustelmia ja nenänveren vuotoa. Yleisoireena saattaa olla lämpöilyä ja tulehdusoireita. Oireena voi olla myös kipuja luustossa, esimerkiksi selässä ja jaloissa, ja tämä johtuu leukemiasolukon painevaikutuksesta ahtaassa luuydintilassa. Ja näistähän voi sanoa, että esimerkiksi minulla oli kipuja luustossa silloin, mulla oli selässä ja jaloissa, mulla oli just hengästymistä, tuli näitä mustelmia, joka sitten taas johtui trombosyyteistä, oli lämpöilyä silloin, mulla oli tulehdusoireita myös, todella väsynyt, olin kalpea, kaikki nämä, mitä tässä juuri niin sanottiin, ne olivat minulla. Mulla ei onneksi mennyt ihan siihen kohtaan, että kun monethan joudutaan todennäköisesti varmaan viedä ihan ambulanssilla. Niin, kuin varmaan niin kun sä olit vielä semmoisessa kunnossa, että pystyttiin itse liikkumaan, mutta monet joudutaan sitten ihan viemään. Mutta suoraanhan meidänkin piti siis lähteä sinne sairaalaan, mutta me saatiin mennä omalla autolla. Mutta nyt mä kysyn, mä en sano, että tämä on totta, mutta eikö se nyt ole silleen, että se on ihan sama, että jos et löydetäänkö se niinku aikaisemmin se leukemia vai siinä tilanteessa kuin mulla, niin se on basically ihan sama. Että onko se niinku just silleen, että onko siinä mitään sen parempaa? Niin, no en mä tiedä, tietysti aina parempi, että mitä aikaisemmin, niin, että päästään hoitaa ne justiin ne muut oireet. Niin, tulehdukset ja semmoiset pois siitä kuitenkin, koska niin kuin täällä varmaan kun ne, voi vaikeut, tulee, kun ne vaikeuttaa sitten taas muuta hoitoa. Niin, niin kuin siis kun sitä hoitoa ei voi oikein aloittaa, jos ei sulla ole niin kuin, niin, kaikki noin saatu ensin kondikseen. Kyllä. No mutta nyt siirrytään leukemian diagnosointiin sitten. Joo. Eli leukemian epäily herää, jos verikokeissa havaitaan poikkeuksia. Et potilailla havaitaan matala hemoglobiini ja matala verihiutaleiden määrä, eli trombosyytit. Et valkosoluja voidaan havaita joko matala, korkea tai huomattavan korkea määrä. Ja valkosolujen joukossa useimmiten, ei kylläkään aina, voidaan tunnistaa verenkiertoa päässeitä leukemiasoluja, eli blasteja. Kyllä, ja mullahan oli matala valkosolun määrä silloin. Joo. Niin on. Ja eikö mulla nimenomaan löydetty verenkierrosta kanssa näitä? Mun mielestä. Joo, mun mielestä löydettiin. Aa. Mä oon melkein varma tästä, kyllä mulla löydettiin niitä. Ainakin jossain vaiheessa mun hoitoja löydettiin. Oliko se sitten vasta jonkun uusimisen aikana? Mä en kuule nyt. Mä en muista, mutta sen mä muistan, että mulla jossain vaiheessa oli näky veressäkin ihan. Mut joo. Selvä. Jatka vain. Leukemiadiagnoosi tehdään nukutuksessa otettavasta luuydinnäytteestä. LYP, niin kuin nimeltään. Näyte otetaan lantionluun takaharjanteen luuydintilasta erikoisneulalla. Ja siis lapsipotilas nukutetaan tätä varten aina. Ja sitten se luun pinta puudutetaan. Ja mullahan siis edelleen silloin vielä, kun 18-vuotiaana tehtiin, mut nukutettiin. Koska sä oot ollut lastensairaalassa, niin siellä tehdään samalla. Ja toisaalta ihan kiva, koska mitä mä nyt oon kuullut siitä, että se ei hereillä ihan hirveän kivaa ole kyllä. No tostakin on aika monta versioa, että riippuu varmaan vähän ihmisestä, mutta aikuisellahan se nyt tehdään siis tietysti ilman nukutusta. Häiriöpuhelu soitti mulle justiin. Niin. Pois siitä. Hyi. No niin, kiva. Ja joo. Leukemiasolujen ominaisuuksista tehdään tarkempia tutkimuksia, jotta sitä hoitoa voidaan sit suunnitella mahdollisimman tarkasti. Ja virtaussytometriatutkimuksella voidaan tunnistaa leukemian immunofenotyyppi, eli onko se B- tai T-soluiden leukemia. Ja sitten solujen perimän tutkimuksella taas hoitovalintoihin vaikuttavia leukemiasolun geneettisiä ominaisuuksia. Ja siis tästä leukemian immunofenotyyppijutusta, niin oliko se just kartin jälkeen, kun mulla tehtiin se just taas uudestaan ja katsottiin, että onko se edelleen sama leukemia? Että oli onneksi mun mielestä vielä siinä vaiheessa, vaikka ei se mitään muuttanut, mutta niin. Yes. Mut joo, eli näitä molempia tutkimuksia voidaan myöhemmin käyttää hoitovasteen seurannassa. Luuydinnäytteen yhteydessä otetaan myös selkäydinnesten näyte, josta selvitetään leukemiasolukon löytymistä. Leukemiasolumassan kertymistä sisäelimiin, esim. Maksa, perna ja välikarsinaan, voidaan tutkia ultraäänitutkimuksella sekä keuhkokuvalla. Eli näähän kaikki silloin, kun säkin ekaa kerran joudut just sinne sairaalalle tutkiin, niin siellähän tehtiin just kaikki. Ihan kaikki. Kaikki katsottiin, ultraäänet ja muut. Tietenkin sitten. Joo. Mä voin seuraavaksi vähän leukemian hoidosta. Ja tämä teksti on siis suoraan Terveyskylästä. Joo.
Elikkä akuutti lymfoblasti leukemian hoito toteutetaan kansainvälisten hoito- ja tutkimusohjelmien mukaisesti. Diagnoosivaiheessa hoidon valintaan, eli luokittelu, vaikuttavat potilaan ikä. Ja alle 1-vuotiaalla on oma hoito-ohjelma. Veren valkosolujen määrä, onko kyseessä B- vai T-soluinen ALL, ja onko leukemiasoluja todettavissa selkäydinnesteessä. Leukemiasolukon geneettiset muutokset ohjaavat hoitoa siten, että tietyt muutokset johtavat solun salpaajahoidon vahvistamiseen, esimerkiksi MLL-geenin uudelleenjärjestymä, hypodiploidinen, eli tavallista pienempi kromosomimäärä leukemiasolukossa. Tai erityisesti tiettyyn leukemiatyyppiin tepsivän täsmäläkkeen käyttöön Philadelphia-kromosomi, positiivinen ALL. Lainaus loppuu. Ja vaste alkuhoidolle on se kuitenkin tärkein yksittäinen tekijä, joka ohjaa sitä hoitoa. Mm. Ja minun vaste alkuhoidolle oli liiankin hyvä, koska mullahan jouduttiin tosiaan, ollaan puhuttukin, niin vinkristiiniä ja muita lääkkeitä sitten pienentämään mulla, koska mulla tuli isoja oireita muuten, niistä niin kuin hermovauriot just tuli näistä. Tai sitä nyt voisi sanoa, että liiankin hyvä vaan siis. No ei, mutta silleen, että mun keho reagoi liian voimakkaasti niihin lääkkeisiin, joita mulle jouduttiin pienentää sitten hoitoa ja mulla tuli siis ylimääräisiä niin kuin oireita, mitä ei välttämättä tule sit niille, jotka ei ole niin herkkiä näille hoidolle. Selvä. Kiitos. Mm. Ja sitten sitä hoitovastetta arvioidaan 4 viikon solun salpaajahoidon jälkeen. Mm. Eli se 4 viikkoa, mitä, niin se on yleensä se, että mikä ollaan sitten siellä sairaalassa siis koko ajan, ennen kuin sieltä pääsee mihinkään. Joo. Ja sitten, jos jäännöstaudin, eli luitimessa jäljellä olevien leukemiasolujen määrä on hyvin pieni, niin hoito jatkuu vakiintuneen sovitun hoito-ohjelman mukaisesti, eli standardiriski hoitokaavion mukaan. Mikäli lapsella ei ole todettu geneettisiä muutoksia, jotka edellyttävät vahvempaa hoitoa. Ja mikäli jäännöstautia on hyvin paljon jäljellä, niin käytetään korkean riskin hoitokaaviota. Ja jos jäännöstautia on näiden kahden välillä, niin käytetään keskiriskin hoitokaavion mukaista hoitoa. No siis mulla missään vaiheessa tuohon keskiriskiin, vai oliko se aina toi standardiriski? Siis sulla oli toi standardi, mutta se, sen takia kun sitä alkuhoitoa jouduttiin just modifioimaan niin paljon, niin se, ja sitten kun se uusi ja muuta, niin sitten se on niinku tavallaan noussut siihen vähän korkeammalle riskille. Kyllä. Joo. Missähän mä olin? Tossa. Siis ALN hoito on solun salpaajahoitoa, ja vaikeimmissa tapauksissa tarvitaan kantasolusiirto ja sädehoitoa voidaan joutua antamaan. Kyllä, olen kummatkin niistä saanut. Niin. Eli ennen kuin sytostaattihoidot aloitetaan, helpompi. Mitä ihmettä? Niin siis sytostaatti siis on helpompi sanoa kuin solusalpaaja. Ai, kun mä ajattelin, että tämä on vaan sun joku merkintä tänne, niin, että okei, helpompi sanoa kuin solusalpaaja. Niin. Niin täytyy hoitaa mahdollista vaikeaa anemiaa, trombosytopeniaa ja yleisinfektioita. Kyllä. Hoidon vaiheet ovat alkuhoito, eli induktio, vakiinnuttava vaihe, eli konsolidaatio, ja myöhäinen tehostevaihe tietyssä riskiryhmissä ja ylläpitohoito. Mm. Ja ylläpitohoito on sitten tämä viimeinen, missä minä olin. Ennen kuin se sitten kuukausi ennen niin, justiin uusi sitten taas. Toi voi siis, toi hoitokokonaisuus voi vaihdella riskiryhmästä toiselle. Tälleen näin. Ja toi ALL-hoito kestää noin 2,5 vuotta, koska siinä tarvitaan se pitkä ylläpitohoito. Kyllä. Ja sitten koko hoidon ajan jatkuu keskushermosta leukemian ehkäisevä hoito, eli sinne selkäydinnesteeseen annettava solun salpaajahoito. Ja keskushermostoa suojaavan veriaivonesteen takia kaikki solunsalpaat eivät pääse tunkeutumaan keskushermostoon. Ja mitä mun piti tästä vielä sanoa? Niin, se annetaan se toi selkäydinnesteeseen annettava solunsalpaajahoito yleensä siinä, tai voidaan antaa siis muutenkin kuin siinä. Annetaanko sitä siinä lypin yhteydessä? Eikö sehän oli muutenkin voidaan? Siinähän välissä annettiin pelkästään. Joo, kyllä se yleensä mulla annettiin lypin yhteydessä, niin, koska mulla tehtiin sitä niin, niin usein. Mutta eihän, niin, mutta sitten jos ei oteta sitä, niin sehän annetaan joka tapauksessa. Joo. Yleensä silloin, kun mentiin sille hoitojaksolle, missä oli se metotreksaattihoito, niin eikö siinä annettu silloin aina alku? No joo. Kauan. No, mutta kun nämä vaihtelee, ja niin siis yleensä ihmisten hoidot tehoavat hyvin. Niin. Suomessa varsinkin. Niin. Niin, voidaan varmaan luetella tähän niitä sytostaatteja, mitä minä olen saanut. Niin, ainakin näitä on. Sanotaanko vuorotellen silleen hienosti? No ei, kyllä sä voit sanoa. Aha, okei. Okay. Elikkä fludarabiini, etoposidi,
cyklofosfamidi, cyklofosfamidi, noin, metotreksaatti, tioguaniini, sytarabiini, vinkristiini, doxorubisiini ja pek-asparginaasi. Ja pek-asparginaasi on piikki. Niin, ja noi on kaikki, siis näissä on vähän eroa, miten ne annetaan noissa. Että... jotkut on sinisiä, jotkut on keltaisia. Mm. Punaisia on vinkristiini semmoinen. Punaisia on vinkristiini. Metotreksaatti on mun mielestä, se on semmoinen vähän kellertävä. Ja sininen oli, mikikään se näistä oli? Se oli joku, oliko se doxorubis? Mä en nyt sano mitään, mä en muista. Värisokeet, sitä ei huomaakaan. Niin, että tossa on nyt noita, mitä ainakin muistetaan, että on annettu. Ja osahan näistä on siis pillerinäkin. Jotain näistä, siis esimerkiksi metotreksaattihan tuli kyllä suonen kautta, mutta siitä oli myös pillerimuoto, sitten kun siirrettiin ylläpitohoitoon. Niin. Joo. Näin esimerkiksi. Että näistä lääkkeistä on yleensä on suonisessa kaikki, mutta varsinkin ylläpitohoidossa käytetään sitten näitä tabletteja. Niin, näissä on vähän eri tosi paljon muutoksia. Juttuja, että miten niitä annetaan. Sen takia suosittelenkin katsomaan varmaan ihan noin viralliset sivut sitten, jos jaksaa. Joo. Niin, no tuskin näitä siellä nyt luetellaan. Ei varmaan luekaan, mutta ylipäätään niin kyllä. Mutta joo, siis nämä kaikki muut, mitä me tässä nyt puhutaan, niin että jos oikeasti haluaa niinku vielä enemmän tietoa ja muuta, niin kannattaa käydä niissä sivuissa, mitä tuossa sanottiin ja mitkä sitten lukee tuolla myöhemmin tuolla jaksokuvauksessa. Niin. Joo. Ja akuutin leukemian hoito on siis raskasta. Se nyt on ihan selvä. Mutta hoidon yhteydessä voi esiintyä vaikeita tulehduksia ja muita sivuvaikutuksia. Ja se on ihan, niin kuin, melkein kaikilla tulee jotain sivuvaikutuksia. Jollakin tulee sitten tosi paljon enemmän. Ei sille voi mitään. Jos leukemia uusiutuu tai siihen on korkea riski, niin tehdään kantasolusiirto. Ja mullahan ei ensin tehty kantasolusiirtoa, mulla tehtiin se kartte ja soluhoito siinä välissä. Ja näin. Ja sitten jos joudutaan se kantasolusiirto tekemään, niin se oma luuudin tuhotaan antamalla voimakas sytostaattihoito. Siis joka on muuten ihan next level kamaa, jos vertaat. Next level kamaa. Niin ei, mutta siis se on oikeasti, kun se tuhotaan se luuydin, niin se on ihan valtava. Se oli outo, koska se oli mulle taas sitten semmoinen niin kuin kaiken muun kokeneen jälkeen sellaiselle what, teetkö, tai se, mä muistan se alkuhoidon siinä, niin ei se ollut niin, se ihan alku. Sä et nyt varmaan muista sitä, mutta sen jälkeen, kun sä sait ton jättisytostaatin, niin se oli sama kuin alkuhoidon aikana. Sulla nousi, siis tuli verenpaineet nousi ja tuli kauhean nopea syke ja hirveä päänsärky ja sitten oksasi. No mutta se nyt ei ollut niin kuin semmoinen niin paha. Anteeksi, mä nauran siis ei. Niin, mutta se on niin hyvä, kun sä et muista. Ei, mutta kyllä mä muistan, mutta ei se mun mielestä ollut niin paha kuin mitä on, tiedätkö sä ollut. Okei, selvä. Mutta siis onhan se niin kuin next level shit. Joo, kiitos. Joo, että mehän ei annettu tässä muuten mitään, me ei anneta yleensä hirveästi näitä sisältövaroituksia, mutta tietysti kyllähän tämä nyt varmaan jonkun mielestä voi kuulostaa ihan kauhealta, että anteeksi. Joo, mutta ei siis, kun juttuhan on se, että me nauretaan näille omille kokemuksille. Ja että ei tässä ole, tämä on aina tämmöistä, tämä on meidän oma tapas tämmöistä. Niin. Joo, siis oltiin tuolla, että sitten jossain tapauksessa tehdään koko kehon sadehoito tuohon kantasolusiirtoon. Mm-hmm. Ja Rasselle se tehtiin. Ja hoidon jälkeen potilaalle siirretään terveiltä luovuttajalta saadut kantasolut. Kyllä. Ja sitten siirretyt kantasolut alkavat tuottaa verisoluja noin 2-3 viikon päästä, mutta elimistö- ja puolustusjärjestelmän toipuminen voi viedä vuosia. Mm. Sitten mä oon laittanut tämän tämmöisen hienon kantasolun. Kantasolusiirtoon voi liittyä komplikaatioita. Ja sitten tässä on semmoinen, mikä tämä nyt on? Emoji. Emoji, niin. Emoji. Mikä on tuolla kädet silmillä tuossa. Et kun siinä, että voi liittyä. Yleensä liittyy ainakin jotain. Ja ennusteesta lähdetään liikkeelle. Eli nykyhoidolla noin 85% lapsista paranee. Jos ALL uusiutuu, eli käri lapsi, niin ennusteeseen vaikuttavia seikkoja ovat leukemian uusiutumisajan kohta, leukemian biologinen ja geneettiset muutokset, ja sitten, että millainen hoitovasti relapsille saadaan. Sitten vähän perinnöllisyydestä. Eli arvioiden mukaan noin 5-10% ALL:n sairastuneista lapsista on ollut geneettinen alttius saada leukemia. Leukemia alttiuteen liittyviä geneettisiä sairauksia ovat muun muassa Downin oireyhtymä, Fanconin anemia, Black Fan Diamond anemia sekä jotkin immuunivajetilat, muun muassa Wiskott-Aldrich
Aldrich. No joo, miten tullaan semmoinen. Niin. Mikäli leukemia lapsen lähisuvussa on useita syöpäpotilaita ja tai nuoren syöpään sairastuneita, on tämä tieto hyvä kertoa hoitohenkilökunnalle. Mm. Mullahan ei siis ollut ketään läheistä. Ei, mutta sitä kysyttiin meiltä silloin, että onko tuolla joo, mutta ei ollut, joo, ei. Lähisuvussa. Että kyllä. Kaipa ne niistäkin sitten jotain. Niin. En tiedä, mitä miettivät siinä sitten. Kyllä, kyllä. Mutta joo, tämmöinen höpöttely siis oikeasti. Tämä oli vähän tämmöinen. Niin, no bonusjakso haluttiin, että tämä nyt tehtiin. Me ei nyt hirveästi tätä editoida varmaan eikä mitään sen kummemmin. No ei ollenkaan. Ihan, joo, niin. Tämä on ihan raaka juttu, ei tässä niin. Mitään väliä silleen. Niin, joo. Et ei tässä sitten muuta kuin kiitos ja anteeksi ja moikka. Niin. Moi moi.